No niin, sitten luetaan vähän aristokatteja tuossa ohessa. Noin ikään, katsotaan, että aika riittää, kun aika on hirveästi jäljellä. Kyllä, tarkistetaan, että tiedät se varmasti kanssa on. Pysyppä pystyssä. Noin, pysyppä pystyssä siinä. Aristokatit. Vuosia sitten Pariisissa asui hyvin kiltti ja hyvin vanha rouva, jota kutsuttiin madameksi. Hän eli suuressa talossaan yhdessä kissansa herttuattaren ja tämän kolmen pienen poikasen Perlin, Marin ja Tutun kanssa. Madame piti herttuattaresta ja pienistä kissanpennuista hyvin paljon. Herttuatar halusi kasvattaa pienet kissanpentunsa oikeiksi aristokateiksi. Tutu opetteli maalaamaan, Mari opetteli laulamaan ja Berli opetteli soittamaan pianoa. Madamella oli talouttaan hoitamassa hovimestari, jonka nimi oli Edgar. Hän oli hyvin epäystävällinen mies ja hän ei halunnut laittaa ruokaa kissoille, siivota heidän leikkiensä jälkiä, eikä sitoa heidän rusettajaan. Eräänä päivänä Madame pysyi luokseen asianajajan. Haluan, että kirjoitatte testamenttini, Madame sanoi asianajajalle. Jätän taloni ja koko omaisuuteni suloisille kissoilleni. He ovat ilahduttaneet minua kovin ja varmaan Edgarkin ilahtuu, kun saa huolehtia kissoista minun jälkeeni. Edgar aavisti, että jotain epämiellyttävää oli tekeillä, hän kuunteli salaa oven takana. Edgar oli raivoissaan. Hän oli luullut, että Madame jättäisi kaiken omaisuutensa perinnöksi hänelle. Nämä on sietämätöntä, Edgar puhisi itsekseen keittiössä. Kateista on päästävä eroon. Ja pian hän keksikin keinon. Illalla, kun hän valmisti kissojen päivällisen, hän sekoitti maitoon muutaman unitabletin. Kun petollinen juoma oli valmis, Edgar kaatoi sen kuppeihin ja asetti kupit lattialle ja kutsui kissat juomaan. Juotuaan sekoituksen kissat tulivat unisiksi ja hetken päästä koko pesue oli jo unten mailla. Edgar hymyili pahansuuvasti laittaessa nukkuvat kissat koriin. Kun ilta alkoi pimetä, Edgar asetti korin moottoripyöränsä sivuvaunu ja lähti ajamaan. Hän pysähtyi vasta kaukana maaseudulla erään joen rannalle ja jätti korin sillan alle. Nyt katit eivät enää löydä kotiinsa ja Madame jättää koko omaisuutensa minulle, Edgar riemuitsi. Muutama tuntia myöhemmin herttuatar hänen pienet poikasensa havahtuivat aivan uuteen maailmaan. Seutu oli heille outo ja tuntematon. Äiti, missä me olemme? Mari kysyi peloissaan. Älä pelkää kultaseni, kyllä me löydämme tien kotiin, herttuatar lohdutti. Vaikka hänellä ei ollut aavistustakaan, miten he osaisivat kotiin. Silloin herttuatar huomasi, että heitä lähestyi vieras kollikissa. Hei, minun nimeni on Omali, villikissa tervehti. Ja vaikka Omali ei näyttänyt kovin hienostuneelta, herttuatar päätti luottaa tähän, ja niin hän selitti kollille kaiken, mitä edellisenä päivänä oli tapahtunut. Minä olen vain kulkukissa, prinsessani, Omali sanoi hymyillen, mutta autan teitä mielelläni. Hän sanoi minua prinsessaksi. Hän siis huomaa, että olemme aristokatteja. Herttuatar ajatteli. Kyllä hän varmaan pystyy löytämään tien takaisin kotiin Madamen luo. Katsokaapa tätä temppua, Omeli tuumasi ja kiipesi puun oksalle. Tietä pitkin lähestyi kuorma-auto. Juuri kun se oli kohdalla, Omeli hyppäsi auton konepellille sihisi ja sähisi ja sylki. Kuljettaja säikähti kovasti ja pysäytti auto ja hyppäsi ulos katsomaan, mitä oli tapahtunut. Mihin se typerä kissa katosi? Kuljettaja ihmetteli, eikä huomannut, että Omali oli juuri auttamassa herttuatarta ja tämän poikasia autoon. Omali ja hänen uudet ystävänsä saivat ajaa huristivat auton lavalla monta tuntia, mutta sitten kuljettaja tuli tieristeykseen ja aikoi kääntyä väärään suuntaan. Silloin Omali ja herttuatar ja pienet kissanpoikaset loikkasivat alas auton lavalta. Hyvä, olemme jo melkein Pariisissa, Omali totesi. Seuratkaa minä tunnen tien, Omali kehoitti ja johti seuroitta ihastuttavaa kyläraittia pitkin, kunnes se tulivat ratakiskoille. Omali on niin viisas, Mari sanoi. Hän on niin urhea, Perli jatkoi. Kun minä kasvan isoksi, minä haluan olla kuten Omali, Tutu haaveili. Juuri silloin silta alkoi vavista ja tutista ja hiljaisuuden rikkoi ukkosen kaltainen jylinä. Juna! Omali seikähti kauhuissaan. Omali tyrkkäsi herttuattaria ja pikkuset kissanpennut nopeasti sillan alle. Kissat painautuivat toisiinsa, kun juna syöksi savuja ja ärjyjä ja jymisi siltaa pitkin heidän yläpuolellaan. Mutta silloin pikku Marin ote lipsahti vahingossa. Hän putosi alapuolella olevan kylmää veteen. Apua! Hän huusi. Ja salaman nopeasti Omali hyppäsi sillalta ja sukelsi Marien perään. Seuraavassa hetkessä Omali siepasi Maria kantoi hänet turvaa rannalle.
Oi urhea herra O'Malley, herttuatar sanoi kiitollisella. Pelastitte pienen tyttäreni. Tämän jälkeen herttuatar ja pienet kissanpojat tiesivät, että he olivat löytäneet tosi ystävän. Eikä aikaakaan, kun O'Malley saatteli heitä jo heidän kotikaupunkinsa Pariisin keskustaan. Oli jo melkein keskiyö. Oikaistaan tästä vähän, O'Malley ehdotti. Hyppää selkäni, Marihan sanoi kaikkein pienimmälle kissanpennulle. Ja sitten O'Malley johdatti seurueen Pariisin kattojen ylle, ja siellä olivat hänen tutuimmat kulkureittinsä. Perli, Mari ja Tutu eivät olleet koskaan nähneet Pariisia ylhäältä päin. Wow, upeat näkymät, Tutu huikkasi. Kissat pujahtivat avoimesta kattoikkunasta sisään. Oi, kuunnelkaa, miten ihanaa musiikkia, Perli innostui. Jäädään tänne hetkeksi, O'Malley ehdotti. Nämä musikantit ovat hyviä ystävieni, ja sisään tultuaan pienet kissanpennut eivät olleet uskoa silmiään. Ja kohta herttuatar ja kissanpojat esiteltiin Hottikatille hänen orkesterilleen. Pian juhlat olivat ylimmillään. Hottikatti ja O'Malley tanssivat, pikkukissat tanssivat ja kaikki tanssivat. Myös herttuatar joutui tanssin pyörteisiin O'Malleyn kanssa. He pyörivät ja loikkivat, pompivat pitkin lattia ja juhlat olivat kaikkien aikojen riemukkaimmat. Kun juhlat olivat lopussa, O'Malley pyysi herttuattaren kanssaan ihailemaan kuuta. Berli, Mari ja Tutukin kiivesivät katolle. Tämä ilta on ollut ihana, olet ollut meidän niin kiltti, että tulemme kaipaamaan sinua, herttuatar sanoi O'Malleylle. Mutta huomenna meidän on mentävä takaisin madamen luo, hän on varmaan huolissaan meistä. Minä pidän O'Malleysta paljon, ja äitikin pitää hänestä, Tutu sanoi. Eikö olisikin hauskaa, jos hän olisi aina meidän kanssamme? Niin olisi, Mari huokaisi. Seuraavana aamuna O'Malley saattoi kissat kotinsa, kuten oli luvannut. Kun hovimestari Edgar kuuli naukumista ovelta, hän tuli avaamaan ja koki elämänsä yllätyksen. Kissat olivat tulleet takaisin. Hän oli valehdellut madamelle, että tämän rakkaat kissat olivat karanneet kotoa. Ja nyt ne olivatkin tulleet takaisin. Ei hei, Edgar sanoi, sulla on kissat säkkiä kantoi säkin arkkuun. Tällä kertaa minä pidän huolen siitä, että te pysytte ikuisesti poissa. Sitten Edgar raahasi arkun kadulle, jossa oli auto valmiina odottamassa, ja se veisi katit Timbuktuun Afrikkaan. Mutta O'Malley kuuli herttuattareen tämän pentujen navun huolet arkusta. Huristenon hän syöksyi Edgaria kohti pelastakseen uudet ystävänsä. Madame oli kuullut melua ulkoa ja kiiruhti paikalla ottamaan selvää asiasta. Hän oli ollut hyvin huolissaan, kun hänen rakkaat kissansa olivat kadonneet. Yksi ainoa katse riitti kertomaan viisalle vanhalle rouvalle, mitä oli tekeillä. Edgar, senkin konna, hän huusi. Halusit päästä eroon rakkaista kissoistani, eivät ne olleetkaan karanneet, kuten väitit. Madame antoi nololle hovimestarille potkut. Edgar sai 5 minuuttia aikaa pakata tavaransa ja lähteä. Ja silloin Madame katsoi kissoja hymyillen ja kysyi herttuattarelta ystävällisesti. Kukas tämä kulkurin näköinen kissa on, joka pelasti teidät? Onko hän teidän ystävänne? Herttuattar punastui vienosta ja nyökäytti onnellisena päätään. Madame oli niin kiitollinen O'Malleylle, että pyysi tämän asumaan luokseen. Madame otti kissoista uuden perhekuvan, jossa koko katras poseerasi onnellisena. O'Malley ei ollut koskaan aikaisemmin kuulunut kenellekään, joten myös hän oli oikein tyytyväinen mielissään. Nyt kun hän ja herttuattar ja tämän pienet kissanpojat olivat löytäneet toisensa, O'Malley tiesi, että hänen kulkurinpäivänsä olivat päättyneet, ja Madame hymyili tyytyväisenä. Hän ei ollut koskaan ennen nähnyt niin monta onnellista kissaa yhtä aikaa. Sen pituinen se, mutta katsotaanpas tuossa. Tuossa on tämä perhepotretti näin ikkäästi. Siinä on perhepotretti. Missäs meillä oli tämä julma Edgar? Täällä on ainakin tämä Hottikatti ja Hottikatti-orkesteri. Siellä on tanssit menossa. Se on tietysti kätevää, kun olisi katsonut näitä kuvia koko aika. Tuolla on toi rautatie. Oi, se kiiltää pahasti. Siellä on maitoauto. Siellä O'Malley hyökkää auton konepellille. Siellä on Pariisi. Täällä on Edgar. Edgarin herkkumaitoateria siinä. Siinä Tutu opettelee maalaamaan. Mari opettelee laulamaan. Ja Berli opettelee soittamaan pianoa. Ja siinä Edgar siivoo jälkiä. Noin. Sellaista.
mutta sen pituinen se ja hyvää yötä.